pikku ylläri sillä, että mulla on kaveri täällä, yksi toinen, miten näkyy vaan sortseissa niinku. Joo. Ja sieltä, jos ihmettelee, että miksi mulla on keppi, niin mä ehkä saatoin vähän venäyttää sen, tai sillain 3 kertaa. Ja tää voi ehkä kertaa oikeassa videossa. Joo, se on vaan näkynyt sortseissa. Tänään me varustetaan suklaa tähän aamutallia kaikki. Toi mun kaveri menee nyt hakea sen tuolta pois karsinasta suklaan. Suklaa on siis niinku oma tallipaikka. Mä voin hakea ne varusteet. Mitä laittaa ne pestaan? Joo, no pian kun mä löydän vaan ne varusteet. Varusteet kun niinku noi niinku harjat ja ne kassit. Niin heippa! Me saatiin tämä ilman varo ettei suklaat pelästy. Niin me saatiin ilman riimua se, koska se riimu on jostain syystä niinku harjahoitopakissa. Otetaanpas tää harjajakso sen hännän tuolla vähän karkeammalla, niin mä voin harjata tätä mä saan sen pois. Mä lainaan sitä, koska siinä on toi keskijuttu, niin mä saan sen pois. Ottakaa hetki. Niin, mä saan sen punkin niinku pois, mutta toi laittoi sen kameran niinku paussille. Jatketaan. Me harjat sitä häntää. Ihan tosi. Noniin. Häntää. Se häntä lähti. Se häntä lähti. Laita sen jo äkki. Joo. Noniin. Pellenyt sikseen. Noniin. Harjataan turpa. Näin. Turpa. Harjataan turpa. Turpa kiinni. Hei nyt. Lopeta. Harjattu. Älä huuda sen lähellä. Täällä ei näy mitään. Noniin, tuu pois siitä. Hae kaviokoukku. Se on siellä toisessa hoitopassissa. Siinä pienemmässä. Siinä me mennään niinku tänään ratsastaa siihen, niin joo. Toivotaan, että mä tipu sun kaviokoukkuun. Varmaan siellä on hoitokassissa. Odota, mä katon, että onko se täällä. Ei sitä kyllä täälläkään näy. Onko se tää kaviokoukku? Onko tää kaviokoukku? Matcha! Älä nyt sit älä! Toi teurastaa meidän hevosen! No niin, me ei löydetty kaviokoukkuu sille. Löydetty mun pepusta! Oh my! No niin, kaviokoukku löytyi, hei. Se on kakassa. Hei, me vähän pisistä. Okei. Okay. Noniin, valmis. Miksi se on keltainen ja märkä? Joo, hyi. Me hakemaan nyt se. No siinä meni se harja. Noniin, menen nyt hoitaa se takakavio. Okei. Okay. Ai tämä on takkakavio. Älä toi tukki se just sen bebareikää. Hei, älä työnnä. Pyydä sitä nostamaan. Nosta. Noniin, nosta. Noin. Odota, ei se nousu. Hivutetaan vähän sitä. Ja sit sanotaan nosta. Noin. Te pääsette yhteen kavio ottajuttuun mukaan, mutta muuten te ette pääse. Te pääsette takajalkaan. Tämä vaikka. Tämä on hyvä kaviopaikka. Bruh. Noniin. Nosta. Älä kiinni. Noniin, hyvä. Paina. Nähdään sitten, kun kaikki muutkin on hoidettu, niin hei. Mä koitan laittaa niinku sille tämän. Mutta se on vähän niinku yllättävän vaikeet sitten riimunaru, kun me valjastetaan se. Niin joo. Keli. No niin.
tosi. Pysy paikalla. Hei, nyt vois edetä. Koita kuvaa. Ihan tosi! Hei, ihan tosi ämä. Nää on vähän isot sulle, hei. Nää on vähän isot. Hei, ihan tosi! Ihan tosi. Ammiko tosi? No niin, lopeta. Soita sun äitilläs. Ei. Sitten nyt tonne istuu tonne nurkkaan. Se nurkka on kyllä toisella puolella. Mut istu siellä. Ei hevosesta. Ihan tosi. Tää on Peppu. Sä sanoit, et mene Peppuun. Ei kun nurkkaan. No nyt ei ainakaan neuria saa. No ei. Cowboy! Ihan lopeta! Ihan tosi toissaan. En mä osaa näitä laitetaan vaan turvasta nämä. Voitko mennä hakemaan satulan, suitset ja ohjat? Ymmärrätty? Toivottavasti se ei tuo sit loimea. Satula? Tuo kans loimi! Ja satula. Ei täällä oo. Brauski. Siinähän ne on. Satula? Mä sanoin myös, että loimi. Sä just laitat loimen siihen. Mä laitan mössöt tähän. Jaa, ne on. No mä laitan siihen vettä. Näin. Ihan tosi. Ei bro. Entä jos sä menisit tonne nyt leikkimään ja mä laitan tämän kuntoon? Ihan tosi. Mä laitan suitset ja mä kuvan video. Mutta sitten kun mä laitan satuleen ja loimen, niin sit mä voin kuvan video, niin heippa. Me laitettiin niinku tämä, mutta tässä ei ole kuolaimia, niin kyllähän tää voi pitää, koska mä unohdin, että ensin pitäisi laittaa satula ja ne ensimmäisenä. Mä hain nää ohjat. Saatan laitettukin. Mä laitan loimiin. Laita loimen ja katso, ettei se mene ryttyy siitä. Me laitetaan siksi loimi, koska se tuntuu paljon kivemmalta suklaan mielestä. Sillä lailla, ettei oo pelkkä satula, koska meillä ei oo satula huopaa. Niin hei! Suklaa olisi voinut pukittaa. Et aloita! Et aloita! Hei, ihan tosi, tuu alas sieltä. Mä laitan sen hyvin. Alas? Sanitko ylös? Ihan tosi. Mä sit soitan sun äidillä. Ei. No sit tuu alas. Ei. Kyllä. Mä lasken 5. 1. 2. Kiitos. Ja tässä tullaan ihan paitsi... Ihan päin sanoiko mitä. Ai karamba. Missä? Anna mulle se nauha. Nauha? Hei, ihan tosi... Pois sieltä. Missä se on? Tossa. Löytyy. Hei, ihan tosi. Se on päin jotain taas. Mä en jaksa. Tää taas ihan tosi, tule pois. Ihan tosi. Mä lasken yhtään. Niin sä oot.
Toimii aina. Ja et mene siihen. Ihan tosi seuraavaksi mä soitan sun äitille. Ja se ei oo enää uhkaus, se on totta. Se on totta, eikä enää uhkaus. Se! Ja mä soitan. Sitten lopetat. Annatko sen satulevyään? Ja? Satulevy. Missä on? Tässä. Siinä. Laita pauselle. No laita. Aa! Älä pullistele! En mä pullistele. Mä puhuin suklaalle. Mutta sanoit, että mun maha on iso. Häh? Kato. 1. Nyt lopetat. Katsotaan sitä kaikki hyvin. Tuotko jakkaran? Se on jo tässä. Minä menen sen alkulämpäät. Otatko mun keppiin? Mä en tiedä, onks tää ihan hirveän turvallista. Ei. Anna ohjat. Anna ohjat. Noniin. Pää suoraksi. Haulikko. Haulikko. Miksi? Haulikko. Onko sä leikannut tästä ne jalkkarit pois? Ja? Brrrr. Haulikko. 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 Se kakkas metallia. Suklaa kakkas metallia. Tuolla koira. Missä? Ei missään. Suklaa kakkas metallia. Haulikko. Mitä jos mä lähtisin mettäretkelle tän kanssa? Haulikko. Mä en juokse siinä vieressä. Haulikko. Hei, älä pukkaa, hei! Hei, pois sit selästä! Noniin, mennään. Noniin, sit aletaan sitä mennä. Noniin. Pukkaa! Ainakaan sieltä takapäin tippuu. Ai! Lopeta! 1. Mä voisin mennä hyppiesteet tällä. Noniin. Bye! Noniin, nyt ollaan taas kotona. Annatko mun käpeen? Me ei ehkä jakseta kuvaa niinku sitä, kun me otetaan täältä varusteet ja ne pois. Niin. Niin mä oon väsynyt. Mun pitää mennä kakkalle. Anna se keppi. Niin mun pitää mennä kakkalle. No niin, mene sitten. No niin, tämä kakkaripulin. Tämä päivä alkaa olla tässä. Laitetaan vielä tää kiinni, että saadaan tää talletettu kuitenkin pois. Ihan tosi tuu pois edestä. Mulla alkaa mennä hermot. Noniin.